Se olisi sitten myöhäistä iltaa kaikille ja kello hiipii 10. 20 vai, eikö se on 9:30. On vasta kello 9:30. Eiku, joo, 9:30, kyllä. 10 tulee kello kohta. Tai 5 vasta kello on jo. Toi on 5 minuuttia edellä toi kello. Toi on melkein 5 minuuttia edellä, kun katsoo, vertaa kelloja. Kun vertaa kelloja, niin se on 5 yli toi. Ja toi on melkein 20, toi on 5 minuuttia edellä toi kello menettelee tossa, mutta... No ei siitä sen enempää siitä kellojen systeemistä ja tota... Mitäkös tälle perjan ensimmäiselle lokakuulle, mitä kuuluu, ihan mukavaa perjantaita kuuluu. Tossa tuli pelailtua vähän sen, en striimannut, mutta tuli maisteltua, en ole aikaisemmin maistellut, niin maisteltiin tossa. Tuli maisteltua, ihmeteltiin tossa tällaista juomaa. Tällaista Lidlin tällaista tuli ihmeteltyä tossa. Tää on valmistettu Suomessa, suosikaa suomalaista. Sugar free. Tämmönen summer, tossa se lukee sugar free. Tällaista tuli maisteltua. Omituinen maku tässä oli tässä kolassa ja jos joku ihmettelee tätä kolaa, että niin kun, että nythän sitä juotiin niin saatanasti sokerista litkua, että on sokerista ja on, ei ole terveellistä niin kun juoda tällaisia, niin pankaas kattoen tosta noita speksejä, tossa on noi mitä tässä on, ja pankaas kattoen tossa noi speksit, niin repikää siitä huumoria sitten. Repikää siitä huumoria, kun tässä ei ole mitään. Tossakin on tota... Suolaa on ainoastaan 0,01 grammaa 100 millilitraa kohden. Ja sit kun tässä on tota energiaa 2 kilokaloria. 100 milliin kohti ja kilojouhee. Ja sitten toi KCA, eli kilokalorit. Kattokaa. Nollat, pyöreet, nolla. Jos tää pitää paikkansa tämä, speksit tässä. Niin tässä on aika nollat tässä juomassa. Aika nollat on tässä juomassa. Kun vertaillaan sitten tähän. Kierrätä minut, Coca-Cola-pullo lukee. Tässä lukee, että kierrätä minut. Niin jos vertaillaan Coca-Colan spekseihin, niin tässä on hirveät kauheat sokerit ja kaikki litkut tässä kolassa, tässä alkuperäisessä Coca-Colassa, ja tää on pirun hyvää, mutta kattokaa nyt, minkälaiset kilokalorit tässäkin on. 450 kilojouhee. 100 milli tai 250 milliseen 105 kilokaloria on tässä. Niin on tässä vähän enemmän tällaiset speksit tässä kuin tuota edellisessä. Edellisessä oli pyöreät nollat, niin tässä kolassa on aika lailla tällaiset runsaat kalorit tässä vehkeessä. Ja tää on alkuperäinen kokis. Mä otin nyt pitkästä aikaa alkuperäisen kokiksen. Nautitaan. Ja tämä lukee tässä vielä. Tää todistaa. Nautitaan kylmänä, ei lämpimänä, taskulämmintä, ei sitten kertatakiaan, ei. Otin sitä. Sitten maisteltiin tällaisia Keflerin pullaa, tuli maisteltua pitkästä aikaa oikein, kun on Vaasan parhaita donitseja pitkästä aikaa. Mä en muista, koska mä olisin näitä donitseja syönyt, en sitten herran jestas muista yhtään, koska mä olisin syönyt. Sitten me otetaan täältä tällainen, nyt me otetaan teetä, me ei juoda kahvia, kun kahvikuppi on tässä.
Kahvikuppi on tossa. Me juodaan teetä, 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 teetä. Ja me juodaan teetä tällaisesta Neron kuppi. Näitä ei nuijille edes myydä. Näitä Neron kuppeja, niin me juodaan siitä teetä. Ja mikähän meidän teelaatuna sitten on tällä hetkellä. Tämä oli viimeinen siellä kaupassa, kun mä otin tän teen. Ja täällä tässä teessä on, tossa on tommonen kuva tossa. Tommonen kuva on tossa, tommonen pöllön kuva. Pöllö nukkuu tossa noin. Pöllö nukkuu. Se nukkuu siinä, pöllö nukkuu siinä. Tää on Norquistin unijukkatee. Ja tämä on rauhoittava yrttijuoma. Nyt lähdetään ottaan tyypit tällaisesta unijukka rauhoittava yrttijuoma teestä. Roibos, kamomilla, kaneli, vanilja, kaneli ja alue vera aromit on tässä teessä. Ja 95 astetta, 2 minuuttia pidetään sitä tuossa. 2 minuuttia pidetään sitä tätä teetä tuossa. Tässä näin 2 minuuttia tässä ja sitten voi maistella 2 minuutin jälkeen, kun se antaa hautua sen 2 minuuttia tässä näin. Tän teen tässä sitten, että vähän lähdetään maistelemaan, minkälaista on rauhoittava tee. Unitee. Rauhoittaako se? Onko tässä semmoisia rauhoittavia osia, joka rauhoittaa sitten ja alkaa laittaa semmoisen nukkumatin iskee päälle, ettei ole mitään rajaa. Tällaisesta unijukka tee. Jukka, unijukka. Jukka, unijukka, rauhoittava tee. Nyt on testissä. Testissä tulee nukkumatti, tulee kun teetä juo. Niin tulee nukkumatti nopeasti kun teetä juo. Nyt rauhoitutaan ja maistellaan teetä sitten kohta ja On käyty ulkoilemassa. Tossa tuli vähän sitten Watch Dogs 2 pelailtua hetki sitten ja Pikkusen tuli sitä pelailtua tossa hetken ja sitä pelailtiin tossa aika lailla tuli pelattua ja sitten zombimättöäkin pelattiin hetki sitten, tuli hetki pelattua ja tuli syötyä sitten tällaisia näitä herkkuja. Nää on hyviä. Sinne vaan. Sitten on jotain uutuuksia. Furios. Chili sipsejä, tämmösiä. Furiosin sipsejä, tämmösiä chilimakuisia sipsejä. Nää on ihan jees. Jees, tämmöset. Näissä on mukava chilimaku. Sour cream, chili, jalapeno and cheese. Juusto. Ja sitten on toi Snacks Battle. Olen kyllä osallistunut tohon Snacks Battleen jo. K-kauppa ei tarjonnut niitä tiettyjä sipsejä. Nyt nää on hyviä. Suosittelen maistamaan näitä, jos sipseistä tykkää. Chili, jalapeno ja juusto. Ja sour cream. Ja nää oli näitä alkuperäisiä, näitä hyviä sipsejä. Nää on hyviä. Sipuli, nää on sour cream and onion. Sipuli. Sipali on tossa. Siinä on sipalia. Itsin hyviä. Sopiva polte tulee. Nyt tulee just tämmönen sopiva polte suuhun. Okei. Aika loppu.
Aika loppu. Kyllä, aika loppu ja nyt lähdetään sitten maistelemaan, mitä makunen tee on, kun aika loppu teestä. Ja aika ohut tää teepussi. Aika ohut teepussi. Tosi kanelinen tuoksu täällä kyllä on täällä. Tässä on nyt kanelinen tuoksu. Tää on tosi ohut tää pussi. Kuuma teepussi tää on, mutta ohut pussi tää on. Vältä sen tonne fioskapussiin ton teepussi. Noin. Aika ohut toi teepussi. Tämä. Nyt otetaan tyypit tästä sitten. Tää on aika kuumaa teetä, mutta tosi kanelinen tuoksu tulee tänne. Joo. Tulee semmonen joulunen tuoksu tästä. Tosi heti tulee joulu mieleen. Mun on tätä chiliäkin suussa, niin toi, varmaan toi teen maku muuttuu, kun mun on tätä chili sipsejä syö tätä näin. Furious sipsejä suoraan naamarissa, niin ääntä kohti vetäsin äsken niitä, niin oikein täytyy, nyt täytyy oikein niinku Oi. Joo. On se vaan hyvä. Pitäisikö mun ottaa täältä tämä esille ja tänne laittaa pari tollasta tällaista tänne. Näin. Siellä on nyt pari tuolla sisällä. Pari on. Kaksin kappalein. Kun tosta näette, niin kaksin siellä on. Noin. Noin. Noin sitten kaksi teepussia on siellä. Se ei ole ihan uppeluksissa, mutta ne on siellä kuitenkin. Ne kaksi teepussukkaa on nyt siellä aika lailla. Aika lailla siellä on kaksi teepussukkaa, niin mä jätän ne sinne. Kaksi teepussukkaa siellä on. Mä jätän ne sinne nyt ne teepussukat. Mulla on toi. Niin mä jätän sinne kaksi teepussukkaa tohon oottaan. Ne jää nyt tohon oottaan. Kaksi teepussukkaa jää siihen oottaan. Oottaan siihen, että mä saan lisää tätä teetä. Ja sitten on tää hyvää. Joo, nyt on rauhoittavat teet menossa, että nyt mä tiedän sitten, jos mä haluan iltateetä, tai jos en mä halua iltakahvia, mä haluan rauhoittavaa, niin sitten mä ostan tätä, ja suosittelen teille ihmeessä tätä unijukkateetä. Rauhoittava tee rauhoittaa mielen, ja pitää mielen virkeänä ja rauhoittaa, niin tätä voitte ostaa ihmeessä, ostakaa. Tämä oli ainoa kappale, kun mä tuolla pikkukoossa näin, että mä olisin ottanut kaksi pakettia näitä, mutta tämä oli ainoa nyt kappale, kun mä huomasin sen nyt tänään, kun mä kävin siinä kaupassa, niin huomasin, että ai hitto, tota oli tullut tota teetä, kun se tuli yhdestä, kiitos vaan, yhdessä striimissä oli tuossa teestä juttua. Se oli ton
se oli yhden tubettajan striimissä. Tubettajan striimissä oli juttua tästä teestä, niin sitten mä tykästyin siihen nimeen, mä mietin sitä nimeä ja mä katoin kuvan siitä ja sit mä oon haiskellut sitä kuin kissojen ja koirien kanssa, niin sit mulla välähti, kun mä näin teet, että teelaatu, ja sit mulla välähti heti se on niinku salama kirkkaita taivalta se nimi, että mitä teetä mä haluan. Mitä teetä mä sitten haluan itselle iltateeksi. Iltateeksi, niin sit mä löysin ton uniukka teen, joka rauhoittaa mieltä ja pitää semmoisena mielen virkeinä, niin jaksaa sitten illalla, jaksaa sitten taas katsella tuossa videoita, niin vaikka tuli vedettyä Essi naamariin, vaikka tuli vedettyä pitkästä aikaa naamariin, niin silti tää rauhoittaa, jos tää nyt laukaisis ton väsymyksenkin aikaiseksi. Eikä tulisi sillä, että toi essi vetäisi semmoisen toi ES, niin sellaisen niin kuin sanottuna tommosen, niin kuin, että se niin kuin virkistää, että ES tulee se pärinä, niin se ettei pärisisi liikaa, vaan se rauhoittaisi tää T sitten semmoisena. Mutta on kyllä jumalainen T, voin suositella ihmeessä. Mä en ole niin hirveä teen ystävä, mutta tämä tee. Ja sitten tämä tee on ihan jees. Suosittelen 5/5. Sitten meikäläisellä on kiinnostuskohteena Green Tea. Cliptonilta Green Tea. Siinä on noita minttua, sitrus, tavallinen tee ja sitten on tämä tommonen orienttitee, sekin orientti ja sitrus kiinnostaa, ja toi minttuteetä mä olen maistellut, mulla on minttuteetä, mutta sitrus ja toi orienttee, ne kiinnostaa, sitrus ja orientti kiinnostaa, toi ja noit, nää kiinnostaa sitten tästä teestä, sitten minttua olen maistellut, mutta vihreänä teenä toi minttu, niin kyllä kaikki menettelee, niin näitä sitten maistamaan jossakin vaiheessa, että minkälaisia noi on sitten. Minkälaisia noi Lipton-teet on, mutta nyt me perehdytään tähän yöteehen sitten ja rauhoittavaan teehen, rauhoittaa ja virkistää mieltä. Sellaista. Meikäläisellä on nyt herkuttelupäivä on nyt, että voi herkutella nyt sitten, kun sulan sen herkuttelun nytten, vaikka se on yleensä laittu, että se olisi lauantai, olisi herkutteluaika, mutta minä siirsin sen herkuttelun näin perjantaille nytten, että herkuttelu olisi perjantai, sen voi, mä voin sen muuttaa, sen yhden päivän voi muuttaa. Joko perjantai tai lauantai, mutta ei sunnuntai. Ei sunnuntai, se on jompikumpi. Perjantai tai lauantai, silloin herkutellaan. Silloin voi hyvät hyssyrät herkutella sitten ihan, voi ihan rauhassa herkutella sitten. Näin. Näin se vaan menee, kun antaa sille sen herkuttelupäivän, niin ei tule herkuteltua joka päivä. Kun tiedostaa, koska voi herkutella ja koska ei.
Nyt voi sitten sanoa, että oletko syönyt pullaa. Tai ei nyt, oletko syönyt keksiä, en ole syönyt, mutta oletko syönyt pullaa. Nyt on syönyt pullaa. Ja parhaita pullaa, mitä on tämä. Keflerin pullat on parhaita. Näin. Tänään on kuulemma ollut joku kahvipäivä. Näin. Ja tämäkin on ollut semmoinen loistava tuote, tää Beckin Keflerin pullat, nää Keflerin pullat, niin tääkin oli viimeinen paketti, tää pullapussi tuolta K-kaupasta, kun mä katsoin, niin tää oli viimeinen pullapussi. Viimeinen pullapussi, toi oli toi Keflerin pullapussi, niin se oli sitten viimeinen. Se oli viimeinen pullapussi, jonka minä vein otin sieltä sitten ja vedettiin naamariin. Ai että. Kyllä tee on hyvä. Nyt voin suositella. 5/5 ehdottomasti. Ja mä lähden laittamaan teille videoita tästä. Lähden teille videoita laittamaan tulemaan tosta. Ja otan tän teen tästä matkaan ja otan teidät matkaan. Mä tuun hakeen ton juoman sitten ton. Tulen hakemaan sitten tän. Joudun teidät nyt siirtää hetkeksi siihen. Noin. Noin. Noin se vaan nyt menee. Joo, ei tässä sen kummempaa, niin tällässä tähän, että tuli vähän pelailtua tossa ja tosta sain vähän noita leffoja ja sit mä kattelin eilen tän Veljekset. Ihan hyvä leffa. Leffa oli toi Veljekset, oli ihan hyvä. Hyvä leffa, niin joo. Ei tässä oikeastaan mitään sen kummempaa, niin suokaa itsellenne toi yksi herkuttelupäivä, kun suotte itsellenne, niin se on hyvä. Älkää olko liian ankaria tuossa herkuttelun suhteen. Siitä ei tule mitään, jos ei anna itselle sitä mahdollisuutta, että koska voi herkutella ja koska ei herkuttele, niin se riittää. Ja mä oon kun minä olen joka päivä käynyt lenkillä nytteen, nyt on perjantai, olen joka päivä käynyt jonkunmoisella lenkillä. Tästä tänäänkin heitin 4 kilsan lenkin tänään. 4 kilsaa on tullut käveltyä. 4 kilsaa on tänään kävelty. Niin se sitten suokoon toi herkuttelu sitten. Ja sitten meikäläisen pitää huomennakin liikkua. Tietenkin totta kai minä liikun. Huomenna liikun. Eli huomennakin liikutaan. Täytyy käydä hakemaan se yksi postipaketti, oli tullut lappu nyt. Tuli tänään viesti, että postipakettisi on saapunut. Sen mitä minä odotin, kun ne postipaketit, mitä niin kuin, kun tilaa, niin ne ei tule sillain ne postipaketit kaikki kerralla samassa paketissa, vaan ne tulee erikseen sen takia, kun ne käsitellään erikseen ne paketit. Tilaukset tulee sinne, mutta sitten ne käsitellään sillain erikseen. Kun tuotteet oli tilattu, syyskuun 23. päivä on tuotteet tilattu. Ja 29. päivä tuli viesti, että tilauksesi on käsitelty. Ja se yksi tuote, ne kaksi tiettyä tuotetta on käsitelty jo aikaisemmin, kun ne kaikki tuotteet oli tilattu 23. päivä. Ja osa oli käsitelty jo 20. oliko se nyt 27. päivä vai ei kun. Joo, 27. päivä se oli
27. päivä tilaus oli käsitelty ja 28. päivä mä hain paketin ja 29. päivä tuli edellinen vahvistus, että se on niin kuin käsitelty, pakettihaku on käsitelty ja nyt ensimmäinen päivä lokakuuta tuli viesti tänään, että pakettisi on saapunut ja tällä koodilla pääset hakemaan sieltä koodilokerikosta paketin, vaikka se oli käsitelty silloin, keskiviikkona 29. päivä syyskuuta käsiteltiin se tilaus ja tilaus on tehty 23. päivä, siinä oli perjantai välissä, sitten on maanantai, tiistai ja vasta keskiviikkona on, tilauksesi on käsitelty. Ja sitten se tuli, viesti on tullut ensimmäinen päivä. Mutta joo, ei siinä nyt sen enempää siitä tilauksesta. Ja kello on nyt 10. Kello on nyt tasan 10 ja toi on 5 yli. Ai. Miksi toi juoksee toi kello 5 minuuttia edellä? Ja kun kello... Se on vähän yli 10 kello nyt jo. Minuutin yli 10 ja toi juoksee, toi on 6 yli. Toi on 6 minuuttia edellä. Juoksee aika uskomattomasti toi juoksee toi kello. En tiedä miksi sen pitää... Miksi ei yleensä kello jätättää? Se jätättää. Tää, mutta toi juoksee, toi kello juoksee nyt, se ei jätätä, vaan juoksee. Se kello juoksee oikeesti, se nyt juoksee aika lailla toi kello 5 minuuttia edellä. Se on ottanut 5 minuutin hätästartin. Se on ottanut varas lähdön, kun on lähtenyt aika, niin se on ottanut varas lähdön. Tai jotenkin se kello nyt vaan juoksee, en tiedä miksi. Se kello on kyllä aikaan siirretty, mutta silti siellä on jotenkin lähtenyt juokseen toi kello, mutta ei siitä sen enempää. Niin nyt mä päästän teidät rauhoittumaan ja viettään viikonloppua mukavasti. Katsellaan sitten, mitä se lauantai tuo tullessaan. Mä rupeen katselemaan videoita, laittaan tätäkin purkkiin ja oikein mukavaa viikonloppua ja ensimmäistä lihatonta lokakuuta. Miten on ensimmäinen lihaton lokakuu lähtenyt käyntiin? Meikälle se on lähtenyt hienosti. Pitäisi tehdä smoothia tossa sitten. Mutta ei siitä sen enempää, niin näihin kuviin ja näihin teemäisiin tunnelmiin. Hymyä huuleen.